Jees, otetaan prosessia vähän taaksepäin reippaasti, koska mä huomasin, että täällä on tämmönen yksi kannausposition 21 numeroinen, jossa on jostain syystä tullut tämmönen misalignment errori, elikkä mä vetäsen tän ns. Manuaalisti uudelleen koko projektiin, elikkä nää registration, automatic registration. Kun rekisteröidään koko projekti, en halua mitään pieniä tallentaa. Eli kaikista skannausasemista lähtee nyt veksi rekisteröintitietoja. On niin sanotusti yksittäisinä skannauksina tämän jälkeen. Ja me tehdään nyt tää sama prosessi, minkä skanneri teki jo itse tuolla kentällä, niin me tehdään tämä sama prosessi nyt tässä Riskan Pro-ohjelmistossa. Ja aloitetaan nyt sitten projektin rekisteröinti tietokoneella. Olisi aika päivittää tietokoneen sisuskaluja. Täällä on vissiin 5 vuotta jo pärjätty. Meillä on kaupunkiympäristö, outdoor, urban, carrier manuaali, vaikka onkin mounted vehicle, koska meillä ei ole tossa nyt tarvetta tommoselle prosessille. Ja lähdetään rekisteröimään dataa. Ohjelma lähtee tekemään asema kerrallaan se skannausrekisteröinti ja on aika mielenkiintoinen prosessi seurata tuota, kuinka se tekee tuota rekisteröintiä. Tossahan näkyy nyt sitten ajettu polku aina skannausnumeroiden mukaisesti. Tuossa välähti punaisella tommoset rekisteröintiin tarvittavat yhteiset rajapinnat, tai pinnat, minkä mukaan se rekisteröi tätä dataa. No niin, loppu lähestyy skannauksien rekisteröinnissä ja näyttäisi olevan, että sieltä poistui myös se pieni virhe, mikä tossa oli. Skannauspositioni 21 ja ihmeen takia siinä oli sillä lailla, niin en tiedä. On vähän ristisiä asioita. Se oli siinä. Projekti. Täällä koordinaattijärjestelmä on oikea. Tämän jälkeen
tälle datalle tehdään sitten Multistation Adjustment momento. Ja taas ei vastaa. Jos tosta nois skannerilla tehtyjen arrojen mittaukset ulos. No. Ja. Ja tuota 01 ei oteta mukaan tuohon laskentoon. GNSS on käytetty. Otetaan GNSS-mittauksiin mittauksien mukaan tuo sijainti. Kuinka hyvin luotetaan kepsiin? No mun mielestä kaikkihan oli RTK-fiksissä. Urbaani ympäristö. Metrinen gap closure. Sitten planes to planes. Sopii hyvin urbaaniin ympäristöön. Effortti menee eli korkealla ja feedback leveli verbose. Näihin ei kannata laittaa mitään. Start adjustment. Nyt taas odotellaan sitten. Sieltä tuli MSA Report. MSA Report. Mihin annettiin sinne tossa. Reportti tuli joo. 26 ollaan ja siinä on vähän kaikennäköisiä skannausasemia. Tämä on syönyt. Satelliitteja on 23222. Aika hyvin on. Tuossa on joku 14 satelliittia siinä skannausasema 21 ja 23. Ne oli semmosessa paikassa kyllä, että rakennuksen väliin vähän mentiin. En yhtään ihmettele, että vähän satelliittia katveessa. Muuten aika hyvä. Tai oikeastaan se erittäin hyvä. Ja. Mitäs täällä nyt on? Milleistä puhutaan? Tarkkuudessa. Erittäin hyvät tulokset. Jees. Morjesta. Joo, mä soittelin. Mä justiin teen tässä kuule kontenttia, niin kuvaile videota. Noin. Niin, nyt kun on puhelut saatu tehtyä, niin tossa oli tosiaan skannausasema. Skannausasema, kun korkotieto. Niin mä otan tästä WhatsAppiin ja mä laitan tosta ton
kuvan tohon näkyville, mikä on kaupungin korkopulkilta tuotu korko tossa. Mikähän siitä on nyt 2 kuukautta aikaa. Niin tossa oli Korko on tossa. Missä se on? Tuossa nuo. Tuossa kulmassa. Taas tää veiks tästä. Tuolla kulmalla on korko. Ja mä laitan tosta nyt infon näkyviin. Se on tosta. 80 Rescannin skannausaineistossa näyttää 87,209 korkoa. Ja nyt sitten kun tästä katsotaan, niin korkopollalta tuotu korko 87,219. Eli skannerin aineisto on yhtä kuin sentin tai 2 tarkkuus tohon korkeuteenkin. Ja voin sanoa, että melko luotettavaa dataa saadaan tällä skannerilla. Tosiaan skannerissahan on RTK GPS kiinni. Toi oli nyt hyvä varmistus. Eli nyt mä teen sitten seuraavaksi semmosen videon, jossa mä lähden siistimään tätä skannausdataa. Ja sen jälkeen voidaan ehkä katsoa, minkälainen data siitä tulee, ja mä laitan sen sitten asiakkaalle menemään eteenpäin. Eli lopetetaan nyt tältä erää. Mä lähden nyt syömään. Ja asiat menee eteenpäin, kun skanneri toimii ja homma toimii. Tilakkaa meiltä tarkat skannaustyöt tonteille, taloille, rakennuksille, infrakohteisiin, tiekohteisiin, ihan mihin vaan. Että tää on tällainen lyhykäinen esittelyvideo, miten tämä prosessi etenee. Ottakaa kontaktia kaikin puolin. IP Partners Oy. Etelä-Suomi ja Lapin alue on vaikutusalueena. Tämäkin homma tehtiin nyt täällä Rovaniemellä, Lapin pääkaupunkina.